Hei, me ollaan saatu tänne studioon myös näkemisen asiantuntija Arto Karhunen. Tervetuloa. Kiitoksia. Meidän kuuntelijat voi jättää kysymyksiä näkemiseen liittyen osoitteessa radionova.fi. Näin on tehnyt Terhi. Morjesta, Terhi. Moikka. Ja nyt meidän näkemisen asiantuntija valmiina vastaanottamaan sinun kysymyksesi. Ole hyvä. Okei, eli tämmöinen olisi kysymys, että mistä lapselle kannattaisi ostaa aurinkolasit? Onko kaupasta ostetut ihan turha ostos vai onko se niin, että optikkoliikkeeseen pitäisi mennä, koska sieltä vaan saa laadukkaita laseja? Hyvä kysymys, Terhi. Oikeastaan tuohon löytyy kaksikin vastausta. Lasten silmät kannattaa aina suojata, eli aina on parempi, jos siinä on suoja eessä kuin ei mitään. Käytännössä silloin, kun ollaan ihan pieniä vauvasta tuonne, sanotaan 10 ikävuotta, niin nuo silmät on vähän niin kuin kaivo, joka imee kaiken UV-säteilyn ja sen vaarallisen osan sitä valosta helpommin kuin sitten meidän vähän varttuneempien ihmisten silmät. Ja siihen laatuun liittyen, niin yleensä noin markettilasit, niistä kaikista Suomessa pitäisi löytyä toi CE-merkintä. Eli silloin ne kyllä on ihan turvallisia laseja, mutta niissä yleensä se linssin optiikka ei välttämättä ole se ihan paras mahdollinen. Toki niissäkin löytyy paljon eroja. Monesti noin markettilasien ne linssit on semmoista prässättyä muovia, kun taas paremmanlaatuisissa lastenkin aurinkolaseissa ja aurinkolaseissa yleensä semmoiset hiotut linssit löytyy optikkoliikkeen valikoimasta. Eli se optiikan laatu, suojaavuus ja ehkäpä värisävytynä muut on sitten parempia. Mutta kaikista tärkein oikeinta lasten aurinkolaseissa on myös se oikea koko. Et niissä ei kyllä kannata kenenkään ostaa sitä kasvunvaraa, koska silloin ei tule pysyä sen lapsen päässä. Ja varsinkin oikein pienten lasten, sanotaan 0 tuonne 3-vuotiaiden kanssa, niin suosittelen miettiä semmoisia malleja, missä on se sellainen nauha, jonka saa tuolta pään takaa kiinni. Se on erittäin hyvä, koska silloin kun mennään tuolla Pulkkamäessä ja vaikkapa kesällä Hiekkalinnan rakennuspuuhissa, niin kyllä ne saa kovaa kyytiä. Paljon mukavampi, jos ne on silmillä eikä sitten siellä linnoituksen keskellä. En tiedä, miten Terhi teillä menee, mutta vähän kolahti tuo kasvuvara-kommentti Artolta, koska meillähän on siis meidän 1-vuotias käyttää iskensä. Älä vii. Iskensä aurinkolle. Mutta eikö se nyt Arto mene sillä tavalla, että jos ostaa laadukasta, se kestää kauemmin? Kyllä se yleensä näin menee ja tokihan lasten kanssa pitää muistaa, että varsinkin ne ekat 2-3 vuotta, niin se pää kasvaa aika nopeassa tahdissa monesti. Mutta sen jälkeenhän se rauhoittuu, niin kuin muutenkin rupeaa, ne suhteet muuttuu kropassa aika paljon, että päähän se ensin tulee ja sitten tulee muut jäsenet perässä. Terhi. Mutta toi on ihan täysin totta. Tämä oli erittäin hyvä kysymys ja me halutaan kertoa sulle iloisia uutisia, että et kuule, sun ei nyt tarvi miettiä varsinaisesti sitä, että meetkö sä markettiin vai niin sanotusti ammattiliikkeeseen, koska me helpotetaan vähän sun päätöstä. Joo, tai tavallaan me päätetään sun puolesta. Se on totta, koska me päätetään. et mene sinne markettiin, koska me annetaan sulle 100 € lahjakortti instrumentaariumiin. Onneksi olkoon. Kiitos tosi paljon. Mulla on 4-vuotias tyttö, niin lähdetään shoppailemaan sitten optikkoliikkeeseen hyvät lasit.